Our superstar contestant has his work cut out for him. His bots have been scattered throughout the prison under heavy guard. To escape, Ratchet will need to free each of the captives, then fight his way through an army of killer robots. Very original. They have confined your combat bots in separate blocks of the prison. No niin! Ja 2 tonnia. Your way to Alpha Block to release your first bot. Elikkä ne on pöllinyt niinkö nää mun kaverit. Kössi ne mun kaverit ja mun pitäis niinkö vapauttaa ne. Hyvänä aika. Mitäpä ite jäävät kiinni? Oh. Rip! Ei jumpe. Mun halsiin. Pois mun elämästä. Terve! Tuntuu vaan turhalta ampu niinkö teihin näitä järkyttäviä arbeiterin panoksia. Ähä, tonne. Sinähän se. Ai, se ei olekaan noin helppo. Skillpoint ei vaan satelee, kun mä ammun kaikki tällä arbeiterilla. Hyvänen aika. Ei, toi homo ei vieläkään kuole yhteen. Ai terve. No niin, EMP. Blurits. No hyvä sun on sanoa jälkeenpäin, että we need EMP, kun sä oot vielä viskannut sinne jo yhden. Terve. Ui, kato auto. Mitä ihmettä? Mä ammun maahan tommosen panoksen, mä en sinä... Mä en tapparu ketään, mä sain skillpoint, että kill them all. The fuck? No niin. Parabim parabum. Ratchet must capture all 3 control nodes in the prison yard to unlock the portal to Beta Block. Selvä. First ammo. Ei tuokaa. Onks tuo 2? Ui juma. Tää on hyvä pysy. Niitä sä tunnisit oikein kämäiset kontrollit. Päästä paas. Ui jumpe. Me muuhalle. Haluan itsekseni täällä arbeiterilla ampuu, koska kehitys on kiva. Noni, vääntäkää se ruuvine. Tai miksi se on vääntäkää? Sitä on... Ui juma, toi kuolee yhteen tommonen sakeli alus. Oh damn. Comes out of the gate hard and fast, seizing the first node in record time. He's got 2 to go. Auto! Onks mulla niitä raketti... Oi, mulla on rakettikengät. Unohin semmoset, mulla on semmoset... Unohin kokonaan. Hello! No, jes. Minne sitten? Tänne. Terve. Hienot aseet kyllä. No niin, vääntähän se ruuvi nyt. Mä tiedän, niin kuin olisi jo. Ei siellä. Ei, mä... Äsken tuo kuoli yhteen tämmöseen. Ui jumpe. Ei, mitä? Mä painan väärään nappiin. Come on, se oli L2, mistä lähti boosti. Eiks niin? Jees. Hehe. Nähä. Tai juu, mistä ne taas tipahtaa, kun ei tuolla taivaalla oo mitään, mistä ne tipahtaa, niin niinkö toi atmosfääristä tyliin 10 000 kilometrin korku edestä tipaa, niin... Tiiä sitten. Jou. Ah, I love this gun. Terve. That was very useful. Onks se niinkö simsalabi maukene? Oi jui. Perse. Ai hei. Nyt et on niinkö 2. Ei mua kiinnosta. Mun kaveri voi ehkä vähän ottaa pataa, mutta minä en. Rip. No au.
Juu, se on retard sniper. Mitäs me... En mä sitä tappanut. Ei, ne kuolee. Ui jumpe. Nyt päästään ihan meidän toinen kaveri varmaan ehkä. The atmosphere is tense as Team Darkstar makes their way through Delta Block. Ai ja. Ei sit. Thanks mate. Joo, tuskinpa, kun tää on niinku, eiks tää on mun mielestä, tää on viimeinen planeetta ennen loppubossii, jolle mä ihan väärässä oo. Ja mulla on tullut 100 tonnia lisää siitä Stygian jälkeen, joten... Vähän arvelen, että ei ihan välttämättä... Mistä paskani? Kyllä sä kestät paljon. Että ei välttämättä ihan saada niin paljon rahaa, että saatais se Harbringer tai mikä ikään oliko. Oi oi. Kahat kusipäät. Se mitä järkeä. Jumpa, siellä on joku jumpako. No niin, viskapa EMP siihen ne. Tästä asia. Ai, mitä tätä on kauhean paskamyrsky. Come on. Calm down guys. No need to alkaa sekoilemaan tai mitään. Okei, okay, EMP tuohon. Mä ulottaisin. Joo, thanks mate. Ai jaa. No niin, hakkeroimaan siitä vaan. Ai kyllä pieni tilar tapella. Pakko sanoa. Ai hei. Jaha, no niin. Miten meni näin omasta mielestä? Ylös sitä läski paska. Tee jotain hyödyllistä kerran vielä. No niin, hieno homma. Yes. Kato, kato, siinä on seuraava kaveri. Pitääks mun, se on vaan no niin. No niin. Yeah, yeah. What do you think, Juanita? Does Ratchet have what it takes to make it through Delta Block and rescue that last combat bot? The question is, could he do it with a King Amoeboid eating its way out of his underwear? I think we'd all right. Tää hitto on nyt taas. Ihan sekaisin on kaikki, mitä tää tekee. Haista paska. Mä seisun koko loppu tehtävän tässä. Sanotaan, mitä sanotaan, mä seisun tässä näin, en liiku. En liiku. Mä hoidan tämän tehtävän tästä näin. Paistakaa paska. Se oli hankala. Niinkö nääkin pitäis tästä ois pitänyt aueta jossakin vaiheessa vai? Vai onks tää niinkö tää ei oo vielä tässä? No eipä vissi. Juuri kohta on level 9 tää Arto, että jos mä sitten voisin one-shotta tommosen yhden läskihebon, niin sit tosi onnellinen. No älyy! En tää aukee tästä ne vuorotelleen. Hehehehe, mä oon fiksuja. Panoksia, may peoples. Siellä. Gimme, gimme, gimme. Mä taas kun kaveri kuoli, mitä tää tekee nyt? Ei mitään. Ihan tylsää. Ois siis avannut ton jonnekin joku sillan tonne tai jotain, vai pitäis mun vaan tosiaan vetää näitä kaikkia pataa. Ennen kuin mä pääsen pois täältä. Arvaus, että joo. Juhuu! Jippikaje. Aerial mod. No niin. Kuole paska. Boks. I'm totally blown away. That was without a doubt one of the greatest performances in the history of Dread Zone. Se on hieno. Ja nyt persee sen täältä. Woo! Hei, mikä medaali se oli? Mä en nähnyt. Ei kakkaa. No ei oo, ei mitään. Ai se oli black medal. Okei, okay, kiva. Speed trap. With a grueling test of reflexes and nerve.
two alternatives in this lethal desert race. He can drive through each checkpoint under the time limit, or he can end up splattered across this hellish wasteland like a carton of Lombax yogurt. Mä kannustan sitä jälkimmäistä. Kuulosti paljon paremmat vaihtoehdot muunkin mielestä. Vähän offroadin vähän. Olisiko vähän jotain hyppyrettä jotain? Tää käy vähän tylsäks. Pitää vaan väistää näitä tynnyreitä, mitkä vaan räjähtää, kun mä oon jollinen päälle. Onks tää ennenkö vielä 8? 7, 6, au, 5, au, no, oho. Persereikä. No joo, eikö, mä oletan, että mä selviän ihan fine. Joo. Ei ollut ihan flawless. Oho, kato. You now rank high enough to compete in Battledome's Liberator Tournament. Most heroes never finish this one. Be careful. Mitä tässä pitää tehdä? Oi persereikä! Jee, mulla on traumoja tästä. En tykkää ollenkaan. Oi perse! Mitä musta tuntuu, että mä en tuu selviä tästä? Eihän mulla jäänyt tuota mitään. Ei, mahtavaa. Jee. Painukaa perseeseen, mua ei kiinnosta. Jos mä pääsen tätä ekalla yrittämällä, niin... ihme on tapahtunut. Die, motherfuckers! Oi jumala, sun kattoo nämä mun panokset, tää on ihan mitään reiluu. Niin, mä voisin pitää tätäkin pohjois. Voisin ehkä auttaa vähän. Voi perse, tonne jäi. Ei, nyt ei menny hyvin, ei ollenkaan. Tai. Voi paskaa. Vois sanoa, että nyt munasi. Mä oon joudut katon taatepäin koko ajan, kun mä mokasin tässä niin paljon. Ei tullu, ai sinnekin jäi. Please osu. Jackpot time, ui ui. Tää ei niinkö mene niinku Strömsös. Jackpot time maybe. Ja mä pääsin läpi. Please, ja mä jäin runkaan täällä. Okay. How did I... kun mä nyt vaan kuole. Okei, tää ei ollutkaan niin hankala mitä mä oletin. Menkää te nyt perseeseen, pilaa mun iloa. Maali. Come here. Yes. Liberator Tournament. Oh, siinä se mulkki pisti kattoo mua. Mutta ei siinä, mennään vetää sitä turpaa.